Mistä muuten toi lähitaisteli löi? Good job! Ihan vaan niinku miekalla vai? Niin, juu. Ihan vaan siis hiirellä painan, et ilman tähtäystä. Okei. Okay. Sen miekan esi. Vähän niinku tossa State of Decayssä. Okei. Okay. Eli meidän piti mennä... Hetkinen... Mennäänkö me last checkpointtiin vai? Kuulostaa hyvältä. Mikä se meidän... Tai valo ja valko. Sekö se oli se... Mikä se meidän objektiivi on? Piti löytää taas semmonen tunneli. Sitä kirkon läheltä. Keeper of the Labyrinth. Light imitates water. Keeper's Tower. Niin onko se sitten sinnehän sinä kirkon lähellä? No sinne sitten. Mitä hetkinen, kenen kuka pystyy? Mulle ainakaan on minua siihen. Mulla ei ole. Ootas. Onko sulla? Joo, tossa. Nice. Oottas. Ihan hauska. Aika paljon puuta. Hauska. Koputan puuta. Mä kaipaisin ehkä enemmän tuota tarinaa tähän. Niinku vielä. Tavallaan. Vähän vielä enemmän semmoista. Melkein me pitää kysyä noilta kaikilta NPC:iltä niin. Backstoryä. Että... Niin. Tai sillä lailla niinku kaasti. Vetään checkpointi tähän näin. Niin... Ah. Tarvitaan spavlata tonne. Joo. Tai siihen me tietenkin kuolla missään nimessä. Niin siis... Ihan vaan. Lähimpää. For convenience sake. West Court. Mit? Taasko me se otti? Noni. Joo, mä sekoon aina vähän väliä tää. Mitä hittua? Mistä pitää ampua? Tarkka ampuja. Mitä? Katos. Semmonen... Frenzy dust. Oi vitsi. Aha. Oi vitsi, tää sniperi on hyvä. Ootas. Saat ottaa frenzy dust. Se oli jotain. Joku ammattio sillä oli. Increases fire rate by 15% and reload speed by 20% for all heroes that step into the dust cloud. Okei, okay. Se on nice. Täytyy jo käyttää tommosia buffi-itemeitä sitten, kun tulee vaikea boss fight tai joku. Täällä on jotain outoa tiellä. Ai mitä on tiellä? Siellä on joku uusi monsu. Vasemmalla kujalla. Tsekkaan tänne oikealle. Tulee suoraan edessä kaukana. Joo. Täällä on musta vaan. Löytyy trade pointti teille. Joku. Mistä mitä on mut? Tuolta. Katos. Herra, tota noin nyt voimakkaan toimia. Oho! Ammuin vahingossa. Jompaa kumpaa teistä. Ei tee mitään! Osin. Mihin suuntaan mennä? Joko vasemmalle tai... Vai? Me tultiin sinne. Joo, sinne. Me tultiin tuolta. Watch my back! Se on iso. Iso mörkö sieltä. Okei.
Tää revolveri on kyllä. Joo, se on aika hyvä. Oikeeta tulee. Mitä pieni järjestö? Joo, voisikaa tarkistaa selustaa. Tulevia. Etenen. Tuppuu luorit tuosta revolverista nopeasti. Täällä on ei olekaan. Oikealla on yksi iso. Suuntaan. Ja Tome of Knowledge. Täällä näin, vasemmalla mihin mentiin. Tuon Tome of Knowledge-auton perässä ja sitten siinä on iso monsteri luona. Onkohan se meidän XP-potion jo kulunut? On. Siinä oli... On joo itse asiassa. Se voi... Mäpä kiskasen topeen. Sama. Pystytkö vetämään sen... Onko sulla se hiilipelekki nyt? Joo, mä pystyn hiilamaan. Hiilaan. Ihan tuolla. Huomassa. Resist. Ambroga. Pointti. Täällä on long gun ammo. Pistoolit on muuta lopussa. Band of Pollux. Noni, mikäs tämä sitten? Melee damage 15% ja vähentää range damage 15%. No voi vittu. Niin. No. En mä kyllä, mutta se näin tota haulikko on niin tärkeä, että mä ihan sama. Sama. Nää on vähän sit kaksiteräisiä nää boostit. Jep. Evade speed is increased by 15% and encumbrance is reduced by 25%. Niin se tekee susta niinku vielä ketterämmänkin sitten. On se ehkä just niin, riippuu tilanteesta myös. Tuossa katollaan muuten jotain. Mä en tiedä, pääsikö siihen. Ei. Nää ei osaa kiivetä. Joo, ei. Autojen päällä voi kyllä. Joo. Mihin suuntaan? Oikeiden vai vasemmalle? Niin, meneekö ne sitten... No, tää näyttäis vaan umpikuja tässä vasemmalla, niin... Mikä toi pääkallon kuva tuo kartassa? Aha, täällä menee alas. Tästä pääsis viemäriin, joo. Halutaanko mennä vielä viemäriin? Halutaanko tutkia kadut ensiksi? Vois kadut kyllä kattoo, ettei. Joo. Hei, miksi meillä muuten on mitään... Meillä ei muuten... tai jos nyt meillä ei oo mitään quest... niinku... objektiivia. Kun se on niinku... Meidän pitää vaan löytää se joku... semmonen valo. Yeah. Keeper of the Lovecraft.
Joo, se on luultavasti labyrintissä se kiipperi. Mut sinne pääsy vaati jotain, että piti löytää tai valoa, mikä on niinku veteä tai jotain tämmöstä. Joo. Hyvä toi, että... No niin, sitten on vähän kiltimman tässä. Ui, ui, ota snaippaa. Mennään tätä puolesta. Täällä on sitten iso hemmo täällä alhaalla. Tää ampuu tota... On tulessa. Vastapäinen talo. Yes. Great pointti. Joo, toi sniperikin tulee vähän hyötyyn tässä kentässä. Joo. Jep. Ehdottomasti kyllä. Tutkitaan saarteiden varalta. Täällä on paljon kyllä aarteita. Kadulla. Vastapäinen talo. Sisällä. Portataan alas. Kerta. Nice. Jaha. Kyllä iso mies. Joku murisee. Mistä me tultiin? Check that out! Sieltä tultiin. Joo. Vaan tästä me... Tamakella alas. Mihin suuntaan me mennään? Mä vaan täältä otan näitä hänkänä ammua sun muu. Puhdistetaan tää patiun, katu. Patiun, patiun. Oikeilla kans kontakteja.
Niin me nyt, niin me kerätään niinku ympärää peitoksi, joo. Oi! Vittu, tuli snaippaa sieltä. Joo! Tota, tilosta... ...perkkiä. Käytössä. Pystytään herran niin hiilaus. Hiilausperkki. Joo. Yes. Niin kun sulla oli se agro päällä, niin ne tietysti aloitti sinusta. Jep. Mä meen kyllä itse agroon. Kuuluu meen kyllä sen toinen. Vasemmalta tulee. Normaali amerikkalainen toimisto, ammoboksi toimiston pöydällä. Perusmeininki. Mä oon vähän kauempana täällä luuttaamassa. Joo, tää niinku kiertää nyt. Jaa, me ollaan oltu. Joo, nyt me ollaan takaisin täällä, missä me oltiin, niin... Joo. Elikkä, täällä on minun pari reittiä, mitä voidaan mennä. Oikealla toi kompleksi, mikä on tutkimatta, ja sitten niinku maan alla on jotain kivaa varmasti kanssa. Niin. Mulla on ihan sama, mihin suuntaan mennään. Sanoisin, että pelillisesti vois ton oikeanpuolimaisen alueen, siis itäpuolisen alueen kattoo. Eli te ehdottomasti halua käydä... Mä luulisin, että se labyrintin herra on todennäköisesti tuolla pohjalla. Koska miksi ei? Mä veikkaan taas sitä, että tultiin vasemmalta, niin labyrintiherra on tuolla oikealla ja nää muut on vaan tämmösiä välietappeja, mutta... Niin. Mulla on muuten tosi vähän ammuksia. Onko sulla ammuboksia yhtään? Oo, mä oon vaan säästellyt niitä. Mä voin käyttää sellaista. Joo, kannattaa käyttää. Mitä mitä sä hänet jättäisiin mennä? Mulle on ihan sama, ei... Ei oikein oo mielipidettä asiaa. Mennäänkö metroon? Mennään metroon. Joo. Millä? Joo, täällä on... Täällä on... Keltaisia ympyröitä. Tai... Keltainen. Taas viemäri. No niin, tuttua ympäristöä. Vahva ehkä. Kaas! No niin, heti niin, oli checkpointti. Nyt mennään tuohon checkpointtiin ja niin kun noustaan täältä, niin... Sitten mennään ulos täältä, niin... Näkki viholliset on syntynyt takaisin tuonne. Joo. Niin. Nice. Toivottavasti ei ole kahdesti lavaamaan sinne. Niin. Koska päästään täältä niin kuin toisille. Tulee. Oi perkko. Mikä? Mikä vitu? Mitä vitun korittomia täällä? Kato. Nice smell. Cutthroat channel. Täällä tää on tämmönen joku tämmönen maalainen jengi. Tome of Knowledge. Mikä tää menee? Ei minkään.
I'ma tear you up. I'll get him. Tule. Fresh meat. Watch my back! Vau. Vau, mitä? Tätä mun hahmo. Koira. Oi oi. Kato, niinpä on. Ihan tossa kulmassa. Nice. Nyt tulee Dark Souls fiilis. Onks se lapsi? Eiku, toi näytti ihan la... Kuultakaan näytti ihan jotain ihan lapsaa. Mä vii kuolin täs. Taisin apua Flippeniä just naamaa. Vai oot tehiksi? Joo, melkein tapoin. Se näytti niin näiltä näin psykopaateilta tässä. Hei, löytyy simulakkuun täältä. Kun testit tätä Magnumia kanssa. Se on ihan päheviä. Nyt löytyy simulacrumi täältä. Ei, se olikin vaan flipper. Pora upgradea tuota Dragonheartia. Noni, hieno homma. Peli etenee. Now, who's next? Yep. Land of Castle. Ah, taas. Ah, koe. Increases my last bit. You're dead! Fire. Running off! That ain't gonna heal anytime soon! Cue that goal you forgot! Yo! Okay, mä oon vähän liikaa damaa kentässä. Täytyy mennä vähän sillemmin. Ja koira. Iso on myös kun hiilausta. Nice. Ehdottomasti hyödyntisin tähän mennessä. Oh, mä otan ton Band of Castorin. Pystää ra... Ui vittu! Mä voin vaan ampuu. Pystää heli vetää sen sun... ihme... taikatte... sun... sekoomisen. Mulla ei oo vielä halauta. Ah, niin se kestää. Who's next? Korkeeta ironia tuli. Fresh meat. Tulee. Missä se kohta? Siinä. Ei suureta tappaa koiria vai?
staggeri tommosta pienestä lyönnistä. Mun kauhean armoria näin. Vähän kutiikki, niin mä oon staggeri. Tää tulee ihan raivulan päälle. Jep. Lyppeni on ihan rikki. Jep. Ja? Täällä on käsiaseen luotia. Joo, mulla ei... Mulla alkaa long armsi loppua. Pysyköhän mun vetää toi Dragonheartti sitten? Tuolla on. Ah, se on joku soihti. Täällä on joku taivas teleportti. Yes. Minä varmaan takas kadulle. Tulta taas. Vai käyttääkö ne samoja? Ei, tää on se paikka. Joo. Depot. Tää on eri paikka. Ei paikka. Tää on osa siitä, se paikka, missä me ei käyty vielä. Semmoseen. Niin. Oli kiva tuntea. Toikohan mä sen... Joo, joo. Tota Frenzy Dustia vois kyllä käyttää myös. No joo, mä en tarvi ehkä sitä. Te varmaan tarvitte enemmän. Onko sitä Adrenalin ruveta käyttää? Vahva ehkä. Nyt jänskättää. Siellä on heti näköjään jotain mobia edessä, että todennäköisesti tulee niitä ihmisvastustajia ensiksi aatoina päälle. Mitä? Tuolla näyttäisi ainakin 5 vastustajaa olevan edessä ja ne on niitä ihmisen näköisiä. Okei. Sama jengi johtajakin sitten vielä. Joo. Joka on semmonen, kuitenkin semmonen luotisieni, että... Jep. Okei. Haulikko toimi niihin ihan hyvin. Joo, se on jengi johtaja. Mutta kun vaan. Pitääköhän se jonkun puheen? Todennäköisesti. Niin se syöttää meidät sen lemmikille. Pistää monologia. Is that a threat or how much do you want? Is that a threat? En mä rupeen maksaa tälle mitään. Uh-huh. It's been a long time since we had a good fight. Let's say these goons put on a show, eh, boys?
Whichever one of y'all lives, well, they get to live. Can't ask for a better deal than that, right? Fight starts now. Don't disappoint. So tää Antsuja pitäisi käyttää niitä vastaan. Antaa tulla sitten. Kill each other. Niin. Mitä? Niin, sä haluaisit, että me tapeltais keskenämme. Kill each other. Ain't but two ways out, mate. Kill or be killed. I choose the latter one. Make a move. Killing's gonna start whether you like it or not. Mene sinne tappaan. Miten pääsin sinne? Täältä näin. Eli jaetaan blokattu, ei paska. Right. You won't put on a show. Then I will. You're fighting Brabus now. Noniin. Kyllä se... Jaha, Brabus. Käytetään. Oikeella. Tässä on mun vieressä. Jostain syystä se tykkää mua ampua. Se on vasemmalla puolella. Nyt mulla on se. Hiiriä mun luona. Noita pääsi. Spamina on lopussa. Meni vasemmalle. Se, sillä oli vähän tylsä käsitys huvista. Joo. Joo. Mielikuvitukset on. Ilmeisesti tästä olisi ehkä päässyt. Mitä? Mitä? Joo. Okei, se bugittaa. Okei. Okay. Mitä menee näin? Se varmaan totesi, että nyt loppu tienesti, kun me tapettiin sen työnantaja. Se on vaan muina pieniä. Mitä menee? Nyt se kato. Quest completed. Quest complete. Se oli sillä lailla, että mä otan loparit. Nyt lähden lomalle. Kodmode vaan päälle konsolista. Ei vittu taas. Aina tänne tulee joku seikkailijaporukka, mikä tappaa pomo. Niin.
Täytyy taas pistää lehteen ilmoitus, että haetaan bandiittipomoa.